Pakokisa. Vankikuljetus saapuu! Reitti selvä, sit mentiin. Ja nyt. Testataan ensin Averellilla. Averell, saat mennä ensin. Okei, sopii. Odotan alhaalla. Hop. Sir James Wellington. Oi, miten upea mies. Hän on varmasti uusi isäntäni. Wellington! Se Wellington! Pakenemisen mestari. 22 onnistunutta pakoyritystä. Kerran hän pukeutui jopa maamme presidentiksi. Montako kertaa me ollaan yritetty? 347 kertaa onnistumatta kertaakaan. Kerran mokasitte maatuskoina. Tästä vankilasta ei pakene kukaan. Daltonit ovat siitä elävä todiste. Ovatko Daltonit täällä? Heistä puhutaan ympäri maata. Niinkö? Joka päivä. Vitsitunnilla. Älä ärsytä, liimatukka. Me paetaan ennen sinua. Katsotaan. Olen muurin toisella puolella 7 mennessä. Tehostakaa vartioita. Kyseessä on vankilamme kunnia. Ja bonuksenne. Annoitko varastamasi korun rakkaallesi? Voi miten romanttista! Jos hänellä olisi ollut sinun silmäsi, olisin vienyt hänelle kruunun. No niin, Rantanplan. Näytä uudelle isännällesi sulavat liikkeesi. Tuo hurtta vaikuttaa vajaa älyiseltä. Onko se Dalton? Taisin tehdä vaikutuksen. Meistä tulee hieno pari valjakko. Minä! Bravo! Voi että! Pikkutipu on kadottanut maminsa. Tehtävä suoritus, sun isäntä. Moikka, James! Isäntä rakastaa minua, koska sain parhaimman palan. Nyt selvitetään Jamesin pakosuunnitelma ja karataan sen avulla. Mitä eroa on mehiläisellä ja daltoneilla? Raitojen leveys. Mehiläiset liihoittelevat vapaina, kun daltonit ovat kahleissa. Kanna itse kahlees! Minäkö muka raahaisin omia kahleitani? Se olisi vahvannomaista! Missä hän on? Tuolla! Hälytys! Wellington yrittää karata! Sir Wellington, rahvaalle! Vartijat portille ja sassiin! Oi, kaikki palvovat häntä! Jopa Daltonit ovat lätkässä häneen! Abraham Lincoln, Yhdysvaltojen presidentti! Eikö se heppu ole mukaan jo kuopattu?
Aave, apua! Hän naamioitui presidentiksi. Turra toivo, Wellington! James lahjoi hänet syötiksi. Tuolla hän on! Hän kävelee pollillaan! Maineeni! Onuksemme! Kunniani! Pakettineiti Petille ja sähkevankilajohtajalle. Älä nuolaise ennen kuin tipahtaa! Etkä muutenkaan olisi päässyt pitkälle hevosetta. Onnitteluni! Olen yllättynyt tästä tasapelistä. Kylläpäs tulikin hiki. Missähän suihkut ovat? Kello on 7, eikä kukaan ole paennut. Päiväni pelastui. Muista siirtää kellosi oikeaan aikaan. Siirsin sitä tunnilla taaksepäin. Älytys! Wellington pakenee! Tuloi! Se Wellingtonin ketku karkaa pian! Nappaa hänet, Averell! Selvä! Täältä tullaan! James on kyllä uskomaton! Hän näyttää Rantantuanilta! Joo, tiedän. Hän on tollo! Daltonit leipureina. La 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 la. Leipomo sijaitsee kaukana. Leipä ehtii kuivettua. Emmekö voisi leipaa leipää itse? Vehnää meillä on. Mehän voisimme rakentaa tänne myllyn. Loista idea! Sitten saamme tuoretta leipää! Hei, Pete! Satuttiko tarvitsemaan leipureita? Te yrittäisitte kuitenkin taas vain karata. Emme taatusti. Me vain tykätän leipomisesta. Loista idea! Kova työ on loistava kuntoutuksen muoto. Vahdittehan heitä silti. Se on vissi se. Mä ajattelin leipureiksi. Eihän me osata leipoa mitään. Typerys, me paetaan. Hei, voisiko joku auttaa minua? Jättiläinen, Godzilla, hyökkäykseen. Mikä on suunnitelma? Näitte.